Tämä video on toteutettu yhteistyössä Hyvinvointiala HALI ry:n kanssa. Kautta aikojen naiset on nähty ensisijaisesti äiteinä ja naisten kykyjä työmaailmassa on väheksytty. Vaikka asiat tämän suhteen onkin mennyt isoja harppauksia eteenpäin viimeisinä vuosikymmeninä, niin edelleen uransa keskittyvät naiset saa kyselyitä perheen perustamisesta ja uralla pitkälle edenneet naiset saa edelleen kokea vähättelyä miespuolisilta kollegoiltaan ja saa esimerkiksi pienempää palkkaa vastaavista työtehtävistä. Tämän lisäksi työssä käyvät äidit, jotka tekee esimerkiksi vaativaa ja paljon aikaa vievää työtä, saa huolestuneita kysymyksiä siitä, että kuka lapsista nyt huolehtii. Mä menen tänään asian tiimoilta tutustumaan Mothers in Business-organisaatioon, joka on verkosto äideille, jotka haluaa valita sekä perheen että uran ja kehittää itseään ja osaamistaan. Mothers in Business on mukana rakentamassa perheystävällisempää ja tasa-arvoisempaa työelämää, verkostoi ja kehittää äitien osaamista. Mulle tämä asia on lähellä sydäntä, koska mä oon itse yksi niistä naisista, joka haaveilee sekä menestyvän uran luomisesta että omasta perheestä. Ja mä uskonkin vakaasti, että naisen on mahdollista olla sekä menestynyt urallaan että hyvä äiti. Nyt mä lähden tutustumaan Mothers in Business-organisaation toimintaan ja juttelemaan siitä lisää Helena Kyttälän kanssa. Kiitos vielä, että pääsin tulemaan. Ihana mahdollisuus. Mä innostuin heti, kun kuulin teidän organisaatiosta, että vau, että tää kyllä kiinnostaa mua ihan suunnattomasti. Jos aloitetaan sillä, niin sä voisit ensin kertoa vähän itsestäsi, kuka sä oot ja mitä sä teet. Joo, eli mä oon Helena Kyttälä. Mä oon 1,5 vuotta nyt ollut Mivissä töissä. Ja tulin alun perin viestintäassistentiksi ja nyt on sitten päässyt kyllä tekemään paljon kaikenlaista tämmöisessä järjestötyössä, mikä nyt on aika tavallista, että on sitten päässyt tekemään paljon markkinointia ja sitten todella paljon meidän noiden vapaaehtoisten kanssa tekee töitä. Sitten kaikenlaista eri suunnittelu- ja strategiatyötä myös. Okei. Et hirveästi pääsee kyllä testailemaan kaikenlaista ja kokeilemaan uusia taitoja. Osaatko sanoa, miten sä päädyit just tämän Mothers in Businessin pariin? Joo, no siis mä oon ollut kiinnostunut kyllä järjestöpuolesta pitkään. Mä muutin itse asiassa Joensuusta Tampereelle tämän työpaikan perässä. Et se oli tosi hieno mahdollisuus päästä tutustumaan just järjestöalaan ja semmoiseen ehkä ihmisläheiseen työhön. Et mä olin tehnyt viestintää aikaisemmin kuntapuolella. Ja tää on vähän kuitenkin aika paljon erilaista. No varmasti. Ja just se, että pääsee vapaaehtoisten kanssa tekemään, se on kyllä tosi antoisaa. Tosi mielenkiintoista, koska mä oon itse alkamassa just viestintää opiskelemaan Tampereen yliopistossa, niin kiinnostaa kyllä sekin ala. No jos sä kertoisit sit yleisesti tästä Mothers in Business-organisaatiosta, että millaista työtä te oikein teette? Joo, no siis Mothers in Business on ehkä just vähän semmonen bisneshenkinen nimi, mutta oikeastaan se on niin kuin tämmönen äitien työelämäverkosto, mutta sitten myös ihan naisjärjestöksi voisi myös kutsua, eli voimautetaan äitejä ja naisia toimii yhdessä, järjestetään paljon erilaisia tapahtumia, missä just pääsee verkostoitumaan, mutta sitten myös kehittää paljon niitä taitoja. Et se on vähän niin kuin tämmönen versio tämmöisestä ehkä äitien Facebook-ryhmästä tai tämmöisestä, että vähän niinku eri kulma siihen. Että just semmoinen työelämälähtöinen, mutta myös sit semmoinen tosi vaikuttava toisaalta, että tehdään vaikuttamistyötä sen työ- ja perheen yhteensovittamisen puolesta ja sit ihan niinku tasa-arvoasioiden niinku perhevapaiden tasajaon ja mikä nyt tulee mieleen vaikka palkkojen epätasa-arvon puolesta, että paljon tämmöisiä aiheita sitten nostetaan mediassa ja yritetään saada niin kuin erityisesti äitien ääntä kuuluviin enemmän. Tärkeitä juttuja tuntuu, että ne on sellaisia, mitä ei vielä nykypäivälläkään voi liikaa nostaa esille. Joo. Jep. Osaatko sanoa, miten tämä organisaatio on saanut alkunsa ja milloin? Joo, nyt on siis perustettu 2014, eli silleen ei kauhean vanha järjestö vielä. Ja just Espoossa on perustettu, eli suuri osa meidän toiminnasta on edelleen Uudellamaalla. Joo. Ja sitten siellä semmoiset äidit on halunnut itselleen perustaa tämmöisen yhteisön, mikä
vähän eroisi just siitä hiekkalaatikon reunalla Niin, istuskelusta. niin. Että haluaisi vaikka sinne alun perin perhevapaille tietenkin, kun siellä on ehkä silleen, voi olla tylsää ja haluaa ehkä niinku kehittää niitä omia taitoja eikä vaan istuskella siellä kotona. Mut sit nyt se on alkanut laajentumaan se toiminta sitten, että tietenkin eri-ikäisiä äitejä, eikä pakko tietenkään olla äiti, että voi siltikin tukea ja olla silleen äitien ja tasa-arvon puolella ja tietenkin myös sitten ajatella niitä tulevia sukupolvia, että millaista työelämää heille vaikka tässä rakennetaan. Niinpä. Ihanaa, että se on lähtenyt nimenomaan niin kuin äitien aloitteesta, niin sit varmasti niin kuin koskettaa just niitä asioita, mihin on alun perin haluttu niin kuin ottaa kantaa. No millaisia palveluja tämä organisaatio tarjoaa ja millaiselle asiakaskunnalle? Osaatko sanoa yhtään tarkemmin? Et tietysti varmaan äidit on suuri asiakaskunta, mutta onko mitään tarkempaa? Joo, kyllä me pyritään niin kun huomioimaan se, että millaisessa eri vaiheissa on tosi erilaista se äitiys. Että on just ne perhevapaalla olevat, mutta sitten on myös ne, joilla on vaikka kouluikäisiä lapsia. Ja sitten ihan mennään sinne toisaalta niille, jotka ehkä suunnittelee, ehkä miettii. Niin. Ja sitten taas ne, joilla on jo vanhempia lapsia. Että me voitaisiin heille tarjota, että se on koko ajan semmoista prosessia ja mietiskelyä, että millaisia eri tapahtumia, millaista eri vaikka vertaistukea jossain tietyssä vaiheessa tarvitaan. Että esimerkiksi nyt kun on koulujen alku, niin se on aina semmoinen, mikä herättää keskustelua, että mitä mun pitää nyt miettiä ja että se niinku on myös semmoinen henkinen prosessi se hetki, kun niinku se ensimmäinen lapsi vaikka aloittaa sen koulun, että siihen niinku tarjotaan myös semmoista niinku ihan vertaistukea. Osaatko sanoa jotain konkreettisia vaikka tapahtumia tai tällaisia, mitä te olette järjestäneet? Joo. Nythän meillä on siis taas syksyllä on kyllä paljon tapahtumia ja esimerkiksi meillä on semmoinen, no keväällä oli johtajuushautomo, eli se oli kannustettiin naisia johtotehtäviin ja nyt meillä on sitten voimavarahautomo syksyllä, eli sitten painotetaan taas sitä niin kuin jaksamista enemmän. Koitetaan muistaa nämä tasapainot. Mutta sitten meillä on paljon semmoisia tosi matalan kynnyksen minglejä esimerkiksi, että kuka vaan meidän jäsen voi järjestää semmoisen jonkun tietyn aiheen ympärille, että kutsuu vaan ihmisiä vaikka kahvilaan ja sitten voi niinku jutustella. Sitten meillä on nyt tulossa semmoinen Welcome Coffee-sarja, että kutsutaan semmoisia, jotka on vähän ehkä kiinnostuneita jo hyvin toiminnasta, niin saa tulla kuuleen ja sitten meidän työntekijä on siellä kertomassa vähän ja sitten siellä pääsee just verkostoitumaan muiden niin kun ehkä äitien kanssa, jotka voisi olla innostuneita jostain samoista asioista. Tosi kiva, että on myös tällaisia matalan kynnyksen juttuja, mitä kautta on helpompi lähteä mukaan. Miten organisaation toiminta ja asiakaskunta on muuttunut tässä ajan saatossa? Onko niinku just ehkä jotain kasvua tapahtunut? No joo, siis onhan kyllä. Meillä on niinku vahva tavoite kasvaa koko ajan ja levittää just sitä sanomaa ja lisätä sitä vaikutusta. Et nythän meillä on kuitenkin 4500 jäsentä jo ja yritetään kyllä saada koko ajan lisää. Ja sitten myös me ollaan aloittu sieltä Uudeltamaalta, niin nyt me ollaan myös laajennettu tosi paljon, että meillä on ihan ympäri Suomen toimintaa. Niin just, että ympäri Suomen löytyy. Joo, että eri tämmöisiä jaostoja on ja sitten heillä on aina omat tämmöiset, siellä on oma paikallisvastaava ja sitten semmoista paljon paikallista toimintaa. Ja nyt meillä on sitten vielä aktiiviseminaari esimerkiksi, mikä on meillä joka vuosi, että sinne sitten kootaan ympäri Suomen näitä kaikkia aktiivisia aktiiveja ja järjestää heille sitten semmoinen tapahtuma. Että on se kyllä, ja laajenee koko ajan. Nyt meillä just, olikohan se nyt syksy alussa, tai nyt kesän lopussa tuli uusi jaosto, nyt Kanta-Hämeessäkin on toimintaa, eli ihan Lappia ja Oulua myöten ja sitten Itä-Suomi ja Länsi-Suomi, siellä monta paikkaa on. No, se on hyvä, koska tuntuu, että niin monet järjestöt, jotka just vaikka itseäkin voi kiinnostaa, niin sit keskittyy vaan sinne pääkaupunkiseudulle ja sit jää niinku siitä kiinni, että joo, no ei se. Joo, ja äitejä kuitenkin on ympäri Suomen. Sepä. Mitä toiveita ja tavoitteita teillä on organisaation tulevaisuudelle?
No kyllä varmasti just se, että me voidaan lisätä se meidän vaikuttavuutta ja niitä viestejä viedä eteenpäin ihan mediassa ja tietenkin ihan eduskunnan päättäjien tasolla, että saataisiin sitä äitien ääntä kuuluvia perheiden, esimerkiksi varhaiskasvatuksen tilanteesta on ollut paljon nyt puhetta, niin että siihen voitaisiin oikeasti vaikuttaa. Ja sitten toisaalta niin kun parantaa sitä työ- ja perheen yhteensovittamista, miten sitä voitaisiin helpottaa ja tuoda näitä äitejä myös yhteen tietenkin koko ajan enemmän ja luoda semmoista verkostoa, missä olisi mahdollisimman hyvä olla ja sitten myös ehkä kehittyä semmoisena niin kuin monipuolisena yksilönä, että ei pelkästään niin kuin ajatella, että äidit on jotain tietynlaisia, vaan just laajentaa myös sitä kuvaa äitiydestä, että mitä kaikkea se voi olla ja mitä kaikkea sä voit tehdä samalla, kun sä oot äiti. Niinpä. Joo, ja toi just vertaistuki on kyllä niin tärkeää ja se vaikuttaa sit niinku silleen suuremmassa kuvassa niin paljon enemmän kuin vaan sit siihen yhteen ihmiseen. Niin tärkeitä juttuja. Miten sit organisaation toimintaan pääsis osallistumaan? Joo, no meillähän on tosiaan jonkun verran ihan näitä avoimia tapahtumia ja näitä matalan kynnyksen tapahtumia, mihin voi tulla. Sitten meillä on ihan jäsenyys, mikä on 40 € vuodessa. Ei ole hirveän kallis, niin sillä pääsee sitten vielä enemmän katsomaan meidän tapahtumia ja muita sisältöjä. Ja sitten sen lisäksi meillä on vielä tämä meidän International-hanke, mikä on sitten suunnattu vielä tämmöisille kansainvälisille Suomeen muuttaneille äideille, missä sitten vähän ehkä eri kulmasta ajatellaan sitä verkostoitumista ja ehkä työllistymisen tukemista. Et se on sitten ihan avointa toimintaa, että sinne voi vaan laittaa viestiä, että haluaa tulla joko niin kuin tapahtumaan osallistumaan tai sitten ihan vapaaehtoiseksi. Et siellä voisi kanssa kehittää omia taitoja ja ehkä myös opiskella vaikka sitten suomen kieltä. Et siellä meillä on kaikki tapahtumat sitten englanniksi tai suomeksi ja englanniksi. Et se on myös semmoinen ihana tapa jotenkin vielä verkostoida lisää vähän uudella tavalla. Ja ehkä lisätä semmoista syrjimättömyyden ajatusta myös siltä kannalta. No joo, tosi tärkeä juttu toikin, koska nykyään on niin paljon Suomessa just niitäkin myös äitejä, jotka on muualta kotoisin ja tuntee ehkä olevansa niin ulkopuolisia yhteiskunnassa, niin tärkeä juttu. Löytyykö teidän vaikka nettisivuilta tai somekanavista sitten tietoa näistä avoimista tapahtumista, mihin sit saa tulla katselemaan toimintaa? Joo, ehdottomasti. Eli meidän nettisivuilla löytyy aina niin tämmöinen päivitetty tapahtumakalenteri. Ja sitten meillä on myös ihan nämä perus Facebook- ja Instagram-kanavat ja LinkedIn on meillä myös tosi suosittu kanava. Siellä meillä on aika paljon semmoista just työelämään liittyvää sisältöä, niin päivissä kyllä ollaan aktiivisia ja voi seurailla meidän eri aiheita ja sitten just näitä tapahtumia ja muuta vaikuttamisviestintää. No niin, se on helppo keino aina lähestyä. Sitten vähän tällainen suurpiirteisempi kysymys, että saat sanoa ihan mitä mieltä itse oot, että millainen rooli hyvinvointialan yrityksillä ja järjestöillä on tässä meidän nykyyhteiskunnassa? Joo, no sehän on omasta mielestäni, kun on täällä töissä, mutta myös niin kuin muuten tosi merkittävä. Että sehän just kokoo niitä ihmisiä yhteen, jotka on samaa mieltä ja luo semmoista yhteenkuuluvuutta jonkun tietyn aiheen äärelle ja sitten ehkä lisää semmoista ehkä joukkovoimaa, ajatusta siitä, että meillä on mahdollisuus oikeasti vaikuttaa näihin asioihin ja huomaa sen, että muutkin on samaa mieltä ja muut haluaa vaikuttaa niihin samoihin juttuihin ja muut kokee niitä samoja haasteita. Niin sehän on ihan älyttömän tärkeää ymmärtää, että meistä kukaan ei ole niin kuin yksin täällä, että jotenkin voidaan tukea toisiamme, mutta myös ehkä sitten erityisesti järjestöissä mä ajattelen, että sieltä niin kun se vertaistuki jotenkin korostuu vielä siinä toiminnassa, koska siellä on tosi paljon just vapaaehtoisten tekemää toimintaa. Että sitähän tai niitä varten mekin täällä ollaan töissä, että me voidaan niin kun koota näitä tyyppejä yhteen. Niinpä. Kyllä.
Joo, siis järjestöillä on kyllä ollut niinku koko historiassa iso merkitys niin. oikeasti. Ja kyllä mä koen kanssa, että niinku edelleen. Et nyt vaan niinku on nostanut päätä erilaiset asiat, mitä ennen ei ole ehkä uskallettu tai osattu edes ottaa esille tai ajatella. Niin kyllä se on tärkeä merkitys. Vaikka niinku onkin pienempi järjestö, eikä siitä välttämättä kaikki tiedäkään, mutta sit se, että ne ihmiset, jotka on löytynyt sen piiriin, niin on ihan varmasti kyllä iso tuki heille. No tähän loppuun, onko sulla vielä jotain sanottavaa, jotakin viestiä kuulijoille, että mitä sä haluat kertoa vielä teidän tästä organisaatiosta, millaista viestiä haluatte jakaa? No kyllä mä haluaisin ehkä just jakaa sen viestin, että niin kun, että millä tavalla just äidit voi muuttaa tätä meidän maailmaa ja miten ne myös tekee sitä jo olemalla äitejä. Ja sitten että voi olla niin paljon myös muuta ja miten me niin kun halutaan rikkoa niitä stereotypioita. Ja ehkä niin kun just sitä ajatusta tuoda, että kukaan ei ole niin kun, kenenkään tarvitse jäädä yksin siihen pohdiskeluun, että millainen äitiys on jotenkin oikein tai normaalia, että kaikki äidit on hyviä just sellaisenaan kun he on. Ihana viesti. Jep. Hei, kiitos tosi paljon tästä haastattelusta. Oli ihana kuulla lisää teidän organisaation toiminnasta. Ehdottomasti vaikuttaa kyllä kiinnostavalta. Ja tärkeää työtä teette. Kiitos. No niin, nyt on saavuttu takas kotiin Helenaa tapaamasta. Ja siis täytyy sanoa, että oli kyllä aivan ihana keskustelu. Oli ihana kuulla Helenan ajatuksia Mothers in Business-organisaatiosta ja muutenkin oppii lisää tämän organisaation toiminnasta. Koska mä voin kyllä täydestä sydämestä sanoa, että tämä on sellainen asia, jonka tukemisessa ja edistämisessä mä haluan olla itsekin mukana. Mutta kiitos teille, jos katsoitte videon tänne loppuun asti, ja iso kiitos myös Hali ry:lle tämän kaiken mahdollistamisesta. Toivottavasti viihdyitte videon parissa ja opitte jotain uutta. Moikka!